Oikein paljon tervetuloa Ensiskoopin pariin. Meikäläisellä tänään, mä en edes tiedä minkä takia mulla tää peli tässä. Euro Truck Simulator on pelin nimi. Mielenkiintoinen peli, mä tässä hetken aikaa sitä tota testasin ja tää on aika omituinen. Mut katsotaas. Options, perussetit, pinnattavat näppäimet, kontrollerin saa, meikäläinen on lyönyt MLG Gamepadin kiinni. Pystyn ottamaan myös, että keyboard plus mouse tai pelkkä näppäimistö. Näppäimistöllä toi jotenkuten toimii, mutta kyllä se paremmin tällä padillä toimii, eli jos jonkunnäköinen padi löytyy, niin kannattaa sellaista käyttää. Audio, perussetit, gameplay, tutorialit, Fatigue Simulationi, Interior Mirrors, tästä mulla ei ole mitään tietoa mikä tää on. Jotkut mittarit, tää kuitenkin on analogiset ja digitaaliset. Ja, niin tietenkin mittarit, onks ne analogiset vai digitaaliset? Pidetään analogisena, kun se on automaattisesti analoginen. Vaihteisto, automaattinen tai manuaali. Mä pelaan tällä hetkellä padillä, niin parempi pitää automaattisena, koska tässä ei näitä nappeja niin paljon ole. Mutta katsotaan New Gamea sieltä. Pystyy valimaan muutaman Euroopan maan. Englantia, Ranskaa, Saksaa, Italiaa, etc. Tota noin. Voidaan ottaa vaikka United Kingdom alkuun. Ja continue. Eli Euro Truck Simulator on, kuten nimi jo kertoo, tää on tämmönen rekkamies-simulaattori. Saat alkuun 100 000 euroa käytettäväksi vähän fiffeä ja sit valitaan täältä joku sopiva pikkuauto. Katsotaas mitä kivaa sitä tänään ottais käyttöön. Valjantaa class ei oo ihan rahaa tällaiseen. Ei oo runner B-classiinkään eikä oo kyllä A-classiin. Tuohon olis rahaa. Majestic C. Tää näyttää hyvältä. 590 litraa bensatankki. 320 kilowattia. Eli 435 heppaa. Etcetera. Jokukin, joka tietää autoista enemmän, niin varmaan nää sanoo paljon enemmän, mitä ne meikäläiselle tällä hetkellä sanoo. Otetaan tää. Kyllä. Hiirikäsi toimii katsomiseen. Ja siinä on peilit. Otetaan vähän se, mitä hienoa täältä löytyy. Elikkä, lyödään Majestikki käyntiin. Siellä se V6 hurraa. Lähetään viivoille. Elikkä ideana tässä oikeastaan on se, että otetaan tuolta navigaattori auki. Se kyllä kertoo kohtapuolisen. Mä olisin voinut tietenkin tän ottaa pois päältä, mut noniin. Elikkä tos näkyy, no näytetään notebookikin vielä. Elikkä pois notebookki, näet alueen, näet nää tiet, bensa-asemat, kaupungit, mitä tässä Englannissa tällä hetkellä on. Tätä lauttaa olisi ihan kiva kokeilla, mutta mä vähän veikkaan, että me ei tällä kertaa sinne asti pelata. Mä en oo ite noita lauttoja koskaan kokeillut. Mutta Lontoosta aloitetaan. Täältä pystyy vähän katselemaan, että mitä kaikkea on. Aika vaisuun näyttää olevan, mutta ei se mitään. Ei olla saatu oikein mitään aikaan tässä. Ja jos bensa loppuu tai auto menee paskaksi, niin pystyy soittamaan hätänumeroa, että hei, auttakaas vähän sen. Mut katsotaas. Mä oon pindannu katso vasemmalle ja oikealle tähän. Lopeta se piippailu, perkele. Katsomisen ja vasemmalle oikealle. Ne on pindattu tähän ohjaimeen. Myös on torvi ja valot. Tässä ei ole automaattivaloja,
Ja kaikkialla muualla kuin Suomessa on sellainen, että ei tarvitse käyttää valoja tuolla liikenteessä, jos on päivä. Kahta taas, mihin päin me ollaan menossa? Mennään tonne. Eli pystyy heittämään tällaiset vilkut päälle, jos haluaa nyt välttämättä. Oikealta ei tule ketään, vasemmalta ei tule ketään. Mennään tänne vasemmalle. Vilkku pois. Oho, vittu, me ollaan Englannissa. No niin, jatketaan vasemmalle. Siitä vilkutta. Ai niin, koko ajan me meinaa ajaa tonne oikealle puolelle. Noi. Yllättävän paljon on niinku massan tuntuu tässä autossa, mikä on ihan hyvä juttu, että ei tunnu sellaiselta, että mennään jollain helvetin pikkupurtilolla. Mä viimeksi aloitin, kun mä testailin, niin mä pelasin Saksassa ja siellä ajetaan oikealla puolella niin kuin Suomessakin. No niin, nyt toi pois päältä. Niin tää voi ehkä tulla hieman hankalaksi tässä näin. Mut katsotaan, mitä duuneja meikäläiselle löytyy täältä. Elikkä me ollaan Briteissä, Lontoo. Me voitais Manchesteri oikeastaan mennä. Tomaatit, siellä on supplyt aika vähissä. Me saatais siitä 2200. Newcastle, ei me kyllä ihan Newcastleen asti ajeta. Otetaan tomaatit. Siitä tomaatit kantoo. Ja kolmosella saadaan parempi näkymä täältä ylhäältä päin, kun haetaan tää kuorma. Tää on mielenkiintoista, mä joudun vaihtelemaan aika paljon näppäimistäni ja tän ohjaimen välillä tällä hetkellä. Koskaan ohjaimessa ei ole tarpeeksi nappeja. Otetaan siitä paketti. Vaihdetaan takaisin kuvakulma. Ja sen jälkeen me voidaankin oikeastaan lähteä sinne Manchesteriin. Elikkä tästä vasemmalle, kyllä. Okei, kiitti. Mä en halua tietää enempää. Katsotaan. Ei kyllä kovin paljon näe, että tuleeko tuolta joku. Katsotaan suuresta. Ei tuu ketään. No, ei varmaan tuukkaa, kun mä ajetaan edelleen täällä. Ja punaiset valot tietenkin. Muistetaan ottaa vilkku pois päältä. Punaiset valot. Se, että jos sä... Onks mä nyt... En oo. Noin. Ja vihreät voidaan mennä. Mut tosiaan, punaiset valot, ajovalot, kaikesta sakotetaan, jos sä jäät kiinni. Eli jos periaatteessa, jos siinä on joku, ketä sattuu sen näkemään, niin saman tien napsahtaa toi sakko tilille. Ja se on sitten pois tosta palkkiosta, mitä sä saat kerättyä tossa, tai näistä keisseistä. Aika simppeli homma ajella vaan autolla. Ei niinku, tässä vaan ajella. Tuolla ylhäällä näkyy budjetti, paljon sulla tällä hetkellä rahaa. Meikäläisellä on 2200. Oh shit. Mihin mä oon menossa, mihin mä oon menossa, mihin mun pitää mennä? Tänne mun ei pidä mennä. Katsotaan. Tää ei oo paras mahdollinen, älkää lapset tehkö tätä kotona. Huhhuh. Onni, oli kyllä mielenkiintoinen temppu. Helvetti, olisi pitänyt vaattaa se Saksa tai joku muu. Tää oikealla puolella ajaminen on, ei kun vasemmalla puolella ajaminen on erittäin hankala. Oikealle ei taida olla ketään. Mä en tiedä, että onks tää niinku samalla lailla kuin... Oh, vilkku päällä. Lonto, onks sieltä, tuleeks sieltä ketään? Tulee sieltä joku. No mennään tähän väliin. Huhhuh. Se on varmaan sellainen, että oikea puoli on silti hitaampia kaista, niin mä vaihan oikealle puolelle. Nyt mun täytyy pikkuhetki. Noin. Helvetti. Hyvä. Katsotaas. Navigaattori päälle. Tsekataan nopeesti. Elikkä me jatketaan M1 tuohon asti. Tuolta me... Eiku, tosta me tiputaan tänne M6.
Siellä on pari noita huoltoasemia, voidaan tankkaa ja yöpyssiä, ja sen jälkeen käydään heittämässä keikka tonne. Katsotaan sen jälkeen vähän, että mikä, onko tässä pelissä mitään järkeä. Kannattaako tätä kenenkään ihmisen, järkevän ihmisen ikinä hommata. No niin, lähtihän se opastus tosta pois. Mä en tosiaan... Maile ei tunnis. Mitä helvettiä? MPH, KMH. Okei, eli se menee... Mä mennään koko ajan törppää tosta jonkun auton pihalle. Katsotaas. Eli kun katsoo tohon kojen lautaan tuolla alhaalla, siellä on 60, 80, 120. Ne on kilometrejä tunnissa. Ja sitten on siinä sisempänä on mailit. Eli me ajetaan jotain 30 mailia tunnissa. Ja ups, eks me oltiin Manchesterin menossa? Eks... Ai, se on ihan kohta. Kohta pitäisi kääntyä pois tältä tieltä. Siellä se liittymä näyttäisi kohta puoli olevan. Katsotaas, missä kohtaa mä pääsen pois tosta. Joo. Pitäisikö mun hieman hiljentää, että toi yksi menee nyt ohi. Laitetaan vilkut päälle. Ja näin. Erittäin hienosti kurvattu. Tää on erittäin hankala. Miksi mä tosiaan otin englannin? Mä unohdin ihan kokonaan, että täällä mennään ihan väärinpäin. Väärinpäin tän liikenteessä. Kestää hetken aikaa tottua tällaiseen. Toivottavasti mä en totu tällaiseen, nimittäin mun pitäis lähteä liikenteeseenkin vielä. Oliko sä ketään? Ei ole. Vaihdetaan kaistaa takaisin tänne oikealle puolelle. 130 pörrätään, no ei kovin kovaa mee. Siinä edellisessä autossa, mitä mä kokeilin, siinä oli vähän, ehkä vähän enemmän vauhdituntuu, mutta toisaalta mä ajetaan 140. Mitä helvettiä? Mä ajetaan rekalla melkein 150. 150. Mä ajetaan rekalla 150. Ketään ei kiinnosta. Oho. Mä taisin torppaa siellä jonkun... Mikä toi nyt on? Henkilöauto. Henkilöauto jemmaa siitä. Nyt kun kattelee tonne ylöspäin, sinne meikäläisen rahatilanteen viereen, siinä näkyy tommonen äijän naama tai siluetti, niin se meinaa, että onko tää kaveri väsynyt vai ei. Mä en tiedä, mitä siitä tapahtuu, jos se väsyy oikein kunnolla. En oo ikinä antanut se, tai viime kerralla kun pelasin, niin en antanut sen mennä siihen tilanteeseen, että olisi väsynyt tosi paljon. Mutta pädillä tää ainakin tuntuu olevan paljon hauskempaa. Mä ajetaan melkein 200. Mitä helvettiä? Tää ei niinku näytä siltä edes. Tässä pelissä ei kyllä... No sanotaan näin, että ei nyt ihan vauhdin tuntuu oo. Eikö mitään? Ei se mitään 200 ole, kun se on, että me ollaan ajettu 200 kilsaa. Mä ajetaan vieläkin 60. Niin. Miks mä ajetaan muuten 60? Onks tässä joku 60 alue vai? Mut siellä se aika pörrää omaan rauhalliseen tahtiin. Missäs huoltsikka on tossa vasemmalla? Käydä siellä. Siellä kääntymässä näytetään... Vittu, meiköhän mä oikein sen paikkaan? Joo, näköjään meni. Ihan hyvä. Näytetään, että tankata voi, nukkua voi. Oh-oh, hiljennä. Sitten tästä välistä hienosti koitetaan olla rikkomat mitään. Noin. Sitten... pitää pohjas. Tankki täyteen. Todi. Sitten... Okei. Okay. Vehi käytiin. Mennään vähän eteenpäin. Maksoikohan mä rahat? Ehkäpä. Sitten tähän... No niin, pysähdys. Noin. Sammutetaan moottori. Ja nukutaan. Ihan...
ihan täysin puhdas tämmönen rekkasimulaattori. Sä et tee mitään muuta kuin sä ajat, nukut, tankkaat, käyt hakee lastit. Että ei niinku, ei tässä ole oikeastaan mitään. Mut silti tässä on joku asia tässä kiehtoo. Nimittäin tää on tosi hauska, tai en nyt sano hauskaa, mutta tää on kiehtovaa. Tää pelaaminen. Grafiikat ei mitään ihan... Tuliko sieltä oikeat kukaan? Ei. Grafiikat ei mitään ihan päätä huimaavia oo. Musiikkia tässä löytyy. Itse asiassa radiokanavat tässä olis, mutta mä en tiedä miten ne saa päälle. Mä vähän veikkaan, että tässä on jonkun sortin playlisti, minkä sä rakennat johonkin Steam-kansioon tai vastaavaa, ja se sieltä hakee sitten niitä biisejä. Tai sit voi olla, että mulla ei vaan oo radio. Tai niin, radio. Ylipäätänsä radio ei oo. Manchesterissa ollaan ihan kohtapuoli, eli... Mutta tosiaan graafisesti ei mitään ihan huikeeta. Ajaa asiansa. Ihan, ei niinku sysi rumaa oo, mutta aha. Eli nyt on yö, mä sain sakot saman tien tuosta, että mulla ei oo noita valoja päällä. Ja aika jännä siinä mielessä, että useimmissa autoissa nykyään on sellainen, että se lyö valot päälle automaattisesti. Mä en sit tiedä, onks rekoissa sellaisia, ei oo ketään, mennään tähän oikealle kaistalle, kun kukaan ei kattele. Ja tässä pitäisi varmaan kohta puoli kääntyy oikealle. Oho. Hiukan nyki. Katsotaas. Että navigaattori vähän lähemmäs. Nähdään, että mihin päin pitää mennä. Me ollaan oikealle kääntymässä. Ja tietenkin me saadaan varoa näitä. Menkääs nyt jumalauta. Tästä välistä hienosti. Noi. Vilkku pois. Mielestäni se on jossain tossa. Sinne pitäisi varmaan tää karko käydä heittämässä. Ohta taas, mistä me päästäis. No ei me olla kyllä lähelläkään vielä. Mitä hittoa? Mun kannattais varmaan seuraa tota navigaattoria, mut... Big fucking deal. Olisiko se tosta? Me päästään näistä valoista vielä hyvin ja... Vaihdetaan kaistaa. Ja se on tästä. Vilkku päälle. Käännytään tänne. Ja. Katotaas. Menisikö se tästä? En usko. Joudutaan vaihtaa kyllä silti kuvakulma. Se on aika helvetin vinossa. Noniin. Ja mun lähtee sen verran kova meno tässä tällä hetkellä päällä. Noniin. Ja sit käännä. Sit suoraan suorista se auto. Näin. Job well done. Lähetetään. Mä en nyt muista yhtään, että mikä nappi on. Olisiko se space? Näin. Ensimmäinen keissi suoritettu. Damage penalty on 0. Saatiin 2200 tästä. Joten me saatiin hiukan lisää rahaa. Ja tietenkin meiltä lähti 50€ siitä, että me ei käytetty ajovaloja. Muistakaa, lyödä ajovalot päälle, jos teidän auto ei... Autot ei sellaista automatisointisysteemiä tunnista. Ja tosiaan, tossa on... Tällä hetkellä punaisella näkyy, että meikäläisellä on käsijarru päällä. Näkyisköhän se jossain täällä. Tossahan toi on. Käsijarru. Se otetaan pois. Voidaan liikkua taas. Jos se on päällä, tää ei liiku mihinkään. Hauskoja tämmösiä pikkuasioita. Paljon tämmösiä pieniä asioita, mitkä on ihan hauskoja.
se, että tämä peli maksoi sen 6 euroa, ei mikään kovin iso summa ole. Kyllä tästä ehkä 6 euroksi löytyy ihan hauskaa hupia. Tässä on tosiaan se jännä juttu, että otetaan toi pois ja ajellaan tässä samalla. Tässä on tosiaan se, että tämä peli ei oikeastaan sisällä mitään erikoista, mutta se asia, mitä tää sanotaan, että tämä tekee, niin se on ihan hauskaa. Siinä on, tässä kiahtoo joku asia. Mä en tiedä, mikä siinä on, mutta mä tykkään ajella vaan ympäriinsä ja tehdä tällaisia pikkusia hommia. Ajomekaniikka on ihan kiva, toimii yllättävän hyvin. Voitais itse asiassa heittää auto tohon parkkiin ja käydä tuolla. Täällä voidaan korjata, jos me ollaan ajettu jotain päin. Siinä voisi korjata sen. Heitetään tuohon. Seis. Sen jälkeen voidaan käydä ihan optionsissa. Siellä oli keyboard. Moottorijarrutus löytyy. Löytyy nappi ihan tolle moottorikäynnistykselle ja sammuttamiselle, vaihteet. Se varmaan tuo tosi paljon tähän. Peilit, notebookit, statistiikat, vilkut, hätävilkut, valot, wiperit tai nämä pyyhkiät, cruise controlli, audioplayeri löytyy, mä en tiedä miten se toimii. Siis tässä on yllättävän paljon kaikkea asioita. Tässä on ne asiat, mitä sul tulee mieleen silloin, kun sä itse ajelet autoa. Ja kyllä mä ihan dikkaan tästä. Ei tässä ole niinku mitään se, että onko se nyt ihan pelinä sitten ihan loistava idea. Mutta 6 eurolla rekkakuskisimulaattori. Ei mitään sen kummempaa. Tossa tosiaan pystyy notebookista, me pystytään laajentamaan Ranskaan. Että tekemistä löytyy, tai tekeminen oikeastaan se, että sä ajat autoa. Sitten on erilaisia milestoneja täällä. Täällä on just, että viet 2 kertaa vahingoittumattoman kargon jonnekin ja tienat 2500, ajat 6000 kilsaa, et cetera, niin poispäin. Kaikkea tämmöistä pientä asiaa, mitkä näitä on kiva seuraa. Ja siis tässä on semmoinen tunne, että sä oot niinku saanut jotain aikaiseksi. Tossa meni 15 minuuttia tossa, kun ajettiin. Ja mun edellisessä reissussa, mikä mä tein 2 reissua edellisessä pelissä, siinä meni 20 minuuttia per kappale. Ja siinä oli semmonen niinku duunarin tunne, että ajetaan ja joudutaan varoa ja miettiä koko ajan, ettei vaan niinku törmäile mihinkään. Se johtui oikeastaan enemmän siitä, että mä pelasin keyboardilla ja se oli enemmän sitä, että vasemmalla oikealla, vasemmalla oikealla, vasemmalla oikealla. Mutta ei tässä ole mitään sen kummempaa. Tää löytyy Steamista noin 6-9 euroa. Riippuu vähän, että millaiset alennukset siellä on tällä hetkellä. Jos kiinnostaa rekkasimulaattori, niin mikä ettei. Ei tässä niinku mitään sen kummempaa omituisuutta, että ihan hauska tää on. Mut tää oli Ensiskooppi. Katsottiin millainen peli on Euro Truck Simulator. Ja me nähdään taas ensi kerralla.